Toi musta lähtee helposti. Joo. Nyt sä tulet video. Otatko musta se lähtee? Koska se on kevyt. Jos ei tuntia. Se meni lähellä. Joo, rehellisesti. Se ei tuu. Joku laittoi tänään 20 € se smoothie. Ai tähän? Joo. Sä oot tietysti joku lähellä se oli ja sun pitää vaan noppaa. Koska se on niin painava. Ei. Kokeile vaan. Guri! Miten Hobi saa niinku käteen? Miten se tilaa? Missä Hobi täällä? Etutassujen alta ja sitten sieltä takapuolelta. Anteeksi. Siis toi käytännö tulee niin helposti. Ai tälleen? Tulee helposti. Tälleen piti nostaa Hobi. Joo. Mä otan täältä. Niin. Ota valmiiksi. Häh? Ei sun käsi yhdessä. Ei saa tehdä niin, se rupeaa huutamaan. Ei. Ui vitsi, mä en osaa. Mä en osaa nostaa Hobi. Mä nostan sille niinku lapsi. Ei. Vaan miten? Sille tälle. Nosta sä se ja anna se mulle. Voi tehdä. Hobi täällä. Oi kato, se ei sano. Se on hyvä. Ui. Se on hyvä? Joo. Voitto. Voitto, nyt se on hyvä. Äiti, ota toi Miten mä nostan sen nyt? Ota just tuon. Miten mä nostan Hobi? Yksi kätis eteen Käsi taas eteen yksi taakse. Just sinne. Joo. ja toinen eteen. Täällä pudotas. Just noin silleen. Ai silleen, että jalat pysyy. Joo. Oota.